Ja jos menee rankkareille, niin kuka vetää? Minä. Turpa kiinni! Jari vetää! No se on 3kin hyvä. Joo. Ensi vuonna 3. divari ja siitä sitten niinku vuosi vuodelta korkeammalle ja 5 vuoden tavoite niin liiga. Sitten käydään SHL:ssä Luleå-hokissa, mulle tosi tärkeä joukkue Luleå-hoki, niin siellä vuosi kehittymässä ja sitten NRI. Tarun hahtoon. Kyllä.